Tervetuloa Poppamiehen grilikesäkeittiöön. Tänään tehdään aidoilla Portugalin mauilla piripirikanaa. Erittäin maistuva herkku grillissä tai uunissa tehtäväksi. Meillä löytyy kasa erilaisia aitoja Portugalin makuja, löytyy marinaadia sekä 4 eri makua, jolla sitten maustetaan kanaa lisäksi. Meillä on ihan koipinuijapalaa, filepihviä. Käytännössä voit käyttää mitä tahansa kanan palaa, mitä sulla sattuu olemaan, vaikka kokonainen broileri jos löytyy, niin samoja metodeja käyttäen pystyy valmistamaan. Täällä meillä on jo grilli laitettu lämpiämään, eli meillä on hiilet aseteltu toiselle puolelle sekä keskelle laitettu ihan alumiinivuoka, jossa on tällä kertaa vettä nesteenä. Tuossa kun me epäsuoralla tulella grillataan kupu päällä, niin se pitää kosteutta sitten siellä, eli grilliruoka on hieman mehevämpää tällä tavalla valmistettu. Voi käyttää myöskin vaikka omenasiideriä tai omenamehua siellä. Eli liikaa hiiliä ei kannata laittaa, koska muuten grillistä tulee liian kuuma ja se myös kuivattaa sun grilliruokasi. Eli pyritään valmistamaan ruuat keskilämmöllä. Keskilämpö on yleisesti ottaen, jos sä teet useampaa ruokalajia siinä muutenkin, niin se on paras valinta. Siinä vaiheessa kun haluaa pikkasen ottaa rapeata pintaa, niin siirtää siksi aikaa grillattavat sitten suoraan hiilien päälle. Asetellaan ritilä päälle ja aletaan valmistamaan kanaa. Piripirikanan valmistaminen on kaksivaiheinen, eli meillä on ensin alussa kanan marinaadi, jota me ohennetaan 1:1 veteen, eli puolet vettä, puolet marinaadia. Tällä käytännössä sitten valellaan nämä kanat. Ne voi tehdä myös vaikka edellisenä iltana valmiiksi jääkaappiin, mutta tässä ihan alkuvaiheessa kun grillailee, valmistelee muita ainesosia, niin ne voi valella tässäkin vaiheessa, että se maku tarttuu kyllä ihan hyvin siitäkin. On saman verran vettä ja marinaadia. Sekoitetaan keskenään. Ja tää on hyvin juoksevaa ja myöskin erittäin riittosaa. Eli homma on hyvin yksinkertainen. Valellaan marinaadilla kaikki kanat. Samaa metodia voi käyttää niin fileille kuin koipinuijallekin. Sen voi vaikka kastaakin tänne. Itse asiassa käy vielä helpommin. Vaikka tämä tuntuu nopealta marinoinnilta, niin tämän kastikkeen koostumus on sellainen, että se maku tarttuu erittäin nopeasti. Suolatasapaino on juuri sopiva, että ei tarvitse käyttää esimerkiksi lisättyä suolaa. Tämä marinaadi riittää mainiosti. Ja marinaadia ei tosiaan hirveän paljon kulu. Nyt grilli näyttää siltä, että se on valmis grillaamaan. Kotona voit valmistaa uunissa ihan samalla tavalla. Uunissa käyttäisi semmoista 150 astetta kypsentämisessä. Kansi päällä. Noin. Sitten odotellaan ja avataan parit pisset ja tullaan vähän ajan päästä katsomaan. Epäilisin, että alkaa olemaan kanat jo melko lähellä hyvää kypsyyttä, joten nyt otetaan vähän niitä, siirretään tuon kuumemmalle puolelle ja otetaan vähän grillipintaa. Niitä ei tarvitse kauaa tuolla hiilien päällä pitää, että ihan 15-20 sekuntia ja kääntää ja sitten ne onkin jo valmiita. Filepihvit valmistuu myös aika paljon nopeammin kuin nämä koipinuijat, että niitä kannattaa koki vähän katsoa, että ne voi ottaa sieltä sitten aikaisemmin jo pois lautaselta. Äsken kurkkasin tuonne grilliin ja piripirikanat alkaa olemaan aika lailla kypsiä, eli mä nostan ne tuohon lautasille ja sekin suoritetaan toinen vaihe, eli tämä valelu halutulla maulla. Tästä ensimmäiselle nämä fileet, teppari koipinuijaa kullekin lautaselle. Toinen vaihtoehtohan tässä on lätätä kaikki kanat samalle lautaselle ja laittaa vaan ikään kuin pöytämausteiksi sitten grillipöytään nämä eri maut ja jokainen voi halutessaan maustaa sitten oman kanansa haluamallaan tavalla. Filepihveestä tulee extrahot. Käytännössä pirskotellaan kastiketta kanojen päälle. Käännetään ja pirskotellaan myös toinen puoli. Tämä on erittäin riittosaa, että se on erittäin paljon makua, että se tarttuu todella helposti ja nimenomaan lämpimänä pitää suorittaa tämä valelu, jotta se maku, aromi oikein kunnolla tarttuu kiinni. Seuraavana sitruunapiripiri.
Nämä on kaikki extra hottia lukuun ottamatta niin mietoja tulisuudeltaan, eli kaikille sopivia. Seuraavana erittäin mieto honey barbecue. Tää on erittäin mukava, jos vähän makeampaa haluaa. Tässä on 20% hunajaa tässä kastikkeessa, eli ja hieman yrttejä, niin tästä tulee oikein mukava, vähän makea fiilis. Ja jos haluaa tuossa grillauksen aikana sivellä makua lisää, niin tää soveltuu myös siihen erittäin hyvin. Viimeisenä meillä löytyy valkosipuli. Ja tässä myös on erittäin vahva valkosipulin maku, eli tässä on 30% valkosipulia. Joten valkosipulin ystäville ehdottomasti hyvä vaihtoehto. Jos käy niin, että et löydä marinoimattomia koipia, niin sä voit vaikka pestä niistä marinaadit irti. Tai myöskin, että jos sulla on mitä tahansa kanaa omalla metodillas valmistettuna, niin sä voit kypsänä maustaa sen näillä kastikkeilla, vaikka et sä ois käyttänytkään piripirin marinaadia siinä alkuvalmistuksessa. Eikö syömään?